numero yksi. Mervi, Mervi on numero kaksi. Ja että laiskako, ettäkö joku täällä muka laiskottelee vai? Kyllä kukaan pitäisi pikkusen perehtyä asioihin, ainakin mun asioihin lehistön kautta. Ennen kuin voi sanoa musta oikeastaan yhtään mitään. Ei mua kukaan oikeastaan sillä tavalla tunnekaan, paitsi lehti tuntee, poliisi tuntee, I feel good. Mutta entä tää hosuminen ja touhottaminen sitten? Kysy vaan, että onks se nyt ihan sitten niin järkevää? No, otetaan nyt vaikka yksi Sierra Mike, joka oli mulla kerran managerina ja jolla oli joku kommandiittiyhtye siihen aikaan Jyväskylässä. Se lähti viemään mua helikopterilla kentälle valtiviemeen, mutta ajoi kuitenkin menomatkalla turengissa ojaa. Niin. Matti! Matti on numero yksi. Mervi! Mervi on numero kaksi. Psyykkisesti ja henkisesti. Epäsiisti. Voi herttileili sentää. Kyllä kuulkaa, ensin pitäisi pikkusen miettiä, mikä on pukuettimisen tarkoitus, ennen kuin meikäläisille tullaan puhumaan yhtikäs peruu. Otetaan esimerkiksi vaikka tommonen ihan tavallinen hääpuku. Tämä tapahtui just silloin, kun mulla oli häät tämän, oliko se nyt Pian, Tiina vai Sari vai kuka se oli. No anyway, mulla oli tumman puhuva takki, valkoinen paita, ravatte, mustat suorat housut, kiiltokenkä ja puhtaat kalsarit. Mutta niin vaan kävi, että ero tuli jo muutaman kuukauden kuluttua. Mitäs siihen sitten sanot? 50-60. Matti! Matti on numero yksi. Niin onkin. Mervi! Mervi on numero kaksi. Jos on pikkusen enempi. Ja että meikäläinenkö mukaan ronkkeli naisten suhteen? Kuulkaa, ei oo perää, ei oo perää. Meikäläinenhän nai ihan kenet tahansa, joka eteen kannetaan, vaikka taksilla, Tampereelta tai mistä vaan, niin aina napsahtaa häät pystyyn. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka ihan tavallinen Mervi Tampereelta. Ensin kysytään, tykkääks musta vai mustasta makkarasta. Jos sä tykkäät mustasta makkarasta, niin naimisiin. Mut yhtenä aamuna, voi kauheita kuulkaa sentään, Mervi oli jättänyt ton puolukkahillon pois. Sitten ei syödy enää mäki kotkakaan, silti sille tuli pääkipeks. Ohoi! Matti! Matti on numero yksi. Mervi, Mervi on numero kaksi. Otin tai en saunut.